tääkin onko ensimmäisenä. Oishan ne nyt voinut paloauto siihen ottaa. Ja tietoroosa ja Nyt meillä on silleen, kun aina mennään sisällä. Siinä mennään sisällä. Yhden varmaan pakotaan kaikkia. Ja sitä nyt mä menen koulun tai panostaa läpi, niin sit se kuuluu sisällä suunnitella. Sellainen fantastista. Missä välillä kun ne painaa saa huijauksia, kun ne painaa oikein pitkään ihan tahallaan lappia, kun se numeroiden soisia. Niin sitten jää käytännöllä vaikka painakaksi hetken lappia siellä. Tiedätkö mitä on? Laatko tulla vältet sisällä? Kuitenkin on. Sanoo kaikki vai sinne päällä. Meillä on Yläasteella syynää. On ihana pikkuruokaa, missä voi istua. Sillä voi istää täällä läksillä. meille tulee vaaliiltaneisiin. Onne sulle sanoin. Päästiin paremmin nykyään. Ainoa se, että meidän tähän visi voitiin mennä joka tuntiin. Ja siinä oli 7.9.